Kyllä nämä kuttajia silmään vaatien pysähdysalueille A, B, C, D tai E. Pysähdysalueet löytyvät raidenäytöistä ja aikataulupaatista. Pendolino 7 to Joensuu leaves from track 1. The end coaches of the train 1 to 6 travel to Kuopio, and the first coaches 7 to 12 to Joensuu have a pleasant journey.